DR:n kuorman vaaka kun otetaan käyttöön, niin sille tehdään staattinen ja dynaaminen kalibrointi. Nyt aloitetaan tuosta staattisesta. Se löytyy punnitus, kalibrointi, mittatarkkuuden tarkastus ja täältä P-välilehdeltä. Tänne syötetään ensin kouran massa ja tarkoittaa kaikkea mikä riippuu siitä vaakantavista alhapäin, eli koura. Meillä se on tässä koneessa 230 kiloa lätkän mukaan ja rotaattorin paino on keskimäärin 60 kiloa, niin laitetaan tuohon 290. Sitten puntti meillä on 490 kiloa, se laitetaan tuohon. Ja sitten jos koura tai puntti muuttuu toiseksi, niin sitten täällä joutuu käydä tekemässä tämän uudestaan. Mutta nyt aloitetaan tämä ja koura kun on paikallansa ilmassa auki, niin ohjeen mukaan tuossa yläreunassa lukee, että resetoidaan ensin nollakohta. Sitten otetaan puntti kourahan ja annetaan se vakiintua, että se ei heilu. Sitten kun se on paikallansa, niin sitten tuosta kalibroi painikkeesta lasketaan, tai kone laskee kalibrointikertoimet. Sen jälkeen mennään A-välilehdelle ja tehdään dynaaminen kalibrointi. Ja tuosta aloita painikkeella niin ruvetaan kuormaamaan ja purkamahan. Oleellista tässä hommassa on, että se näytetty paino pitää käydä nollas tai miinuksella aina tuossa liikesarjojen välissä, muuten se ei hyväksy sitä seuraavaa. Tuossa ensimmäinen kuormaus tuli tehtyä ilman sitä äänimerkkiä, niin me hyljätään tämä. Pannaas nuon. Eli tuolta valikosta järjestelmäasetukset, käyttöliittymä, äänet, niin meillä kannattaa olla tämä mittatarkkuuden tarkastuskäytös. Se antaa meille selkeän paikan äänimerkillä, että missä kohtaa punnus on rekisteröity ja vasta sen jälkeen lähdetään laskemaan sitä. Eli nyt lähdetään uudestaan. Mittatarkkuuden tarkastus ja aloita. Ja nyt tehdään oikein se 20 kuormausta ja purkua. Välillä käytetään tuossa taakka miinuksella. On 10 tehty vasemmalle ja on hyvä tehdä toinen puoli sitten tuonne toiselle puolelle, niin tehdään loput 10 tuonne mustakattojen oikealle puolelle. Nyt meillä on 20 kuormausta ja purkua. Tuli valittavaksi jatka. Ja nyt se näyttää meille 6% heittoa. Ja kertoimeksi sitä mukaan niin laitamme tallenna. Ja tämä on nyt hyvä sitten tehdä vielä uudestaan ja tarkistaa tulos.